Jokainen, joka on vähän hiihtänyt lumihangessa ja räntäsateessa ja lumituiskussa, niin tietää, että tää on aika rankka harrastus. Itekin joskus tullut vähän enemmän hiihdettyä, mutta silti yllätyn aina, kuinka hulluun hommaa tää on. Ja yksi semmonen parhaita ajatuskulkuja, mitä sä voit hiihtäessä miettiä, on se, että koitat tehdä kaiken mahdollisimman taloudellisesti. Koitat hakea sitä helppoutta siihen hiihtoon ja antaa sen liuun ja suksen tehdä se työ. Sen takia meillä on tämmönen luistava kapula alla, että se liukuu tämän lumen päällä ja meidän ei tarvitse koko ajan repiä itseämme ja vähän niinku köydellä vetää itseämme eteenpäin. Vaan koittaa ajatella, että se liuku tekee tehtävän ja sitten miettien maaston kohtaa lukien ja vähän omaa vauhtia ja keliä ajatellen, että mikä se on se vaihde, millä sä meet. Tähän voi tuoda semmosen autoanalogian. Itse asiassa englannin kielellä nämä eri tekniikat on nimetty vaihteina. Vaihde 1, sillä mennään ylämäkeen, vaihde 2, vähän loivempaa ylämäkeen ja niin edelleen. Samanlailla tässä mietit, että mihin maaston kohtaan ja mihin vauhtiin sä tarvit mitäkin tekniikkaa, jotta sä pystyt käyttää sitä liukua ja edetä mahdollisimman helposti taloudellisesti, silloin sä jaksat hiihtää paljon pidempään. Sitten vielä jokaisen niiden tekniikan eli vaihteen sisällä sä voit miettiä sitä, että sulla on eri kierroksia. Niin kuin autossakin kierroslukumittari välillä huutaa punaisella, niin tässä samanlailla. Mitä hitaampi vauhti tai jyrkempi ylämäki, niin sitä tiheempi frekvenssi, vähän isommat kulmat, eli ottaa käsiä vähän lähemmäs koukumpaan, vähän lyhyemmät potkut, niin että sä pääset koko ajan hallitsemaan sitä hiihtoa sieltä ylhäältä. Ja sit kun saat vähän enemmän vauhtia, tulee loivempi kohta, tai saat intoa siitä, kun pääst jonkun ohi, niin sitten pikkuhiljaa suurentaa koko ajan sitä hiihtoa ja laajentaa liikeratoja ja hallita sitä vielä edelleen sieltä ylhäältä sitä hiihtoa. Eli hakea sitä liukua, taloudellisuutta ja lennokkuutta siihen hiihtoon. Ja tämän hiidon on kuitenkin tarkoitus olla hauskaa, niin sillä, että sä mietit, että täällä on kiva edetä, jaksaa hyvin, niin lopputulos on se, että vähemmän havuja perkele ja enemmän semmoista hiidosta ja luonnosta nauttimista. Eli liukuen paikasta toiseen.